Ja oikein paljon vaan tervetuloa tohtori Salvaton tämmöisen videon pariin. Ja tässä ajattelin nyt kuitenkin, kun ajattelin, että menisin käydä tässä ulkona, mutta sitten muistin, että minulla ei ole vielä tämä nykyinen paras aika tähän laitettuna. Jotenkin siitä puheen ollen, niin mä ajattelin laittaa tämän saman tien sitten tänne tupeen. Elikkä mun usein ennätysaika siis on 7 minuuttia 28 sekuntia 0,03 sekuntia, ja entinen oliko se nyt 48 sekuntia, jotenka ei hirveän paljon parannettu siitä. Siinä tässä tämän runin aikana tapahtui sellaisia virheitä, mitkä vähän niinku rokotti niitä sekunteja, mutta niitä edes pois päin, mutta joo, eli mä ajattelin tämmösen komennaattorivideon tässä näin tehdä, eli tämä ensimmäinen virhe sattuu nimenomaan tässä kohtaa. Mä otin osumaa tuosta karhukoplasta, joka ei pitäisi ollenkaan tapahtua. Mä meinasin, että laitanko runi sitten otanko alusta, mutta sitten kun tämä rotta päätti tulla heti ensimmäisenä tonne oikealle puolelle, niin mä ajattelin sitten jatkapa kuitenkin ja yritän saada sen ajan, että se olisi kello vähintään 5.62 tai 5.61, jotenka kello 5.61, kun mä sain tämän kääntää lävitteen. Ja tuossa näkyy sitten, kun toi aika rollaa, niin mulla on yleensä se tavoite, että mulla yleensä on tässä niin tavoitteena se, että mä saisin ton tämän tason vedettyä sillä niin kuin lävitse, että kun mä otan ton aarteen, niin 44 sekuntia on silloin tuossa tämän attackin kohdalla. Tässä Amazonin kentässä sanottaisiko, tämä meni minun mielestäni erittäin hyvin. Tätä kohtaa mun pitäisi vielä harjoitella, että mä en ota tota niinku M-juttua, eli just mikä antaa niinku loppumattoman niin antaa niinku mulle semmosen kuolemattomuuden, niin mä yritän sen välttää ensi kerralla, koska ton pystyy vetämään myöskin, sanottaisiko, niinku suoralla juoksulla lävitte. Mutta niin edes pois päättää, ja varsinkin tämä Amazonin kenttä, tää skippi on ollut, tässä oli aikana mulle paljonkin semmosia ongelmia, mutta sit kuitenkin mä oon oppinut niinku jo vähän hallitsemaan sitä, ja varsinkin tuo kohta nytten esimerkiksi, missä mä oon aina tarkoituksella ottanut osuman tosta kasvista, koska mä huomaan, että mä pääsen sen kohdan paljon nopeammin, ja pitää välttää vaan sitä niin sanottua sitä, mitä sitten tai just sitä lakia, mitä tässä tulee, koska se kuluttaa aika paljon sekunteja, ja sitten kun noita aarteita stannaa tossa noin, niin se on sitten aika veemäistä. Tässä mulle kävi vähän sen verran huono tuuri, että mä missin sit on yhden iskun, että mä olisin varmaan muuten, sanotaanko 2 minuuttia 12 sekuntia tai 13 sekuntia olisi ollut toi aika, että mä olisin kato päässyt tämän kentän lävitte. Mutta toi oli sanottaisiko asteikosta niin kuin huonosta erinomaiseen, niin toi oli hyvä RNG, minkä mä sain tältä postista. Transylvania kenttä on varsinkin sellainen, että se on minun mielestä se, joka ratkaisee tämän niin kuin runin kohtalon esimerkiksi, koska millä magia on näistä se pahin se RNG-bossi, koska no syy on ensimmäinen syy varsinkin se, koska jos millä niin kun menee heti ensimmäisenä ylemmäksi, niin siinä on todella hankala osua. On kyllä mahdollista siihen saada sitä hittiä, mutta se on aika minimaalinen on se mahdollisuus, että onnistuu siinä. Ja tässä kohtaa mä pystyn niin kun tuon hamusta ottamatta osumaan, niin se on sitten niin kun, saa niin kun enemmän sitä aikaa, mutta pelastettu, mutta mä söilin siinä. Ja sitten tää toinen on kanssa se, että tää antoi mulle sen niin sanotusti sen hyvän niinku justiinsa niinku alue, eli se tulee tohon keskelle ja mä pystyn niinku ottamaan aika lailla nopeamman tapoon siitä sitten. Mutta niin sanotusti unelmamilla on se, että se pysyy koko ajan vaan alhaalla, ja se ensimmäisen niinku ajan niinku sä pystyt ottamaan 2 iskua silloin siitä, kun se on muuttunut niinku linnuksi, ja sit se yhden osuman saat sitten, kun se teleporttaa alas, ja toinen vaan on tietenkin se, että se tulee vielä tonne alemmaksi, sä saat ne nopeet niinku 2 iskua tehtyä sillä, jotenka. Mutta mä vedin ton bossin yllättävän hyvin siitä huolimatta, vaikka millä oli keskivaiheella. Ja sen takia mä sitten päätin, että jatketaan ehdottomasti, koska ja tuo on niin harvinaista, että toi kello on niin kuin vielä alle 4 minuutissa, kun mä sitten pääsin tämän Afrikan kaivoksen sitten varsinaisesti vetämään. Tämän kentän niin kuin bossissa on itse asiassa semmonenkin kikka, että sä pystyt tämänkin niin kuin suorittamaan paljon nopeammin lävitte, koska tää kuukku, joka tulee tässä vastaan, niin ehdottomasti kannattaa tehdä se asia, että missään nimessä ei kannata sitä, kun se tekee sen yhden kierroksen, niin ei missään nimessä kannata heti hypätä sen päälle, vaan ottaa vähän aikaa. Ja sitten kun se meinaa justiinsa muuttua niinku pallutaksi, niin toi, kun se välkkyy, niin se antaa jotenkin jännösti niinku lisää nopeutta. Ja tämänkin mä opin sitten näitä speedrunnajilta, ketkä niinku
on pelannut tätä peliä huomattavasti paljon aktiivisemmin ja mahdottomat ennätykset ja muuta sellaistakin, jotenka mä oon huomannut, että se oikeasti kyllä tuo lisää aikaa ja pelastaa sitä, jotenka mä niin suoraan sanottuna suosittelen harjoittelemaan tota ehdottomasti, että koska siinä voi olla semmoisetkin riskiä, että sä vaikka liian myöhään teet sen, niin sitten sitten sä menetät siitä äkkiseltä laskettuna noin reilusti 3 sekuntia. Tosta kohta jos huomasin sitten, niin kun mä menin ton yhden arkun päälle ja mä tein tämmösen niin kuin wiggle-jutun, eli mä niin kuin flippasin vähän äkkiä niin kuin vasemmalle ja takas oikealle, koska jos mä en olisi tehnyt sitä, niin tossa yhdessä kohta olisi toi vuohi tullut vastaan ja sitä on hankala niin kuin ohittaa, niin että mä elikkä sanottaisiko, että tuo niin kuin temppu niin kuin no mitä se nyt sanoo, se niin kuin hämää niin kuin sen tai niin kuin tekee niin, että se just sen niin kuin triggeröi sen vuohen niin kuin pois. Tämä on niin sanotusti trollikenttä ja toi vikahyppy tosta mulla meni vähän pieleen ja tämän kentän bossi on, ei oo mitenkään kuulu RNG-luokkaan, mutta tässä vaan on semmonen, että mä yritän sen yhden iskun saa heti kun se hyppää ja 2 iskua sitten kun se on heti tuolla vasemmalla puolella seinää ja sitten se 1/4 isku on tehtävä siinä kohtaa kun hän hyppää tuonne keskemmälle ja viimeinen sitten on se kun se on oikealle ja mulla meni tässä sattumasi ihan helvetin hyvin jotenkaan ja aikakin oli vielä mitä hyvä ja tässä vaiheessa mä jo tiesin se, että mä tulen ehkä tekemään uutta ennätysaikaa ja sillä tappaa, mutta valitettavasti sitten tämä meidän loppupossi Dracula-ankan nämä ilmestymiskohdat ei ollut kyllä mitenkään paras mahdollisia, jotka sitten niinku veivät sekunteja. Tossa mulla vähän oli lähellä, että mä olisin Tepalle puhunut, koska jos Tepalle puhuu, vaikka sä pystyisit sen 2 sekunnissa skippaamaan se keskustelua, niin siinä vaiheessa mä kyllä suosittelen, että aloittaa runin uudestaan. Ja mulla kerran sattumasi kävi niin, mulla oli käynnissä hyvä runi, mutta sit mä viimeisellä vaiheella mä puhuin vittu soikoa Tepalle ja se meni siinä sitten. Mä sanoin, että kun sä Dracula-ankan taistelu pääset, niin hyvä aika mikä on, niin jos sä oot tossa niinku tämätäkin puolelle, niin se on se 655 tai 653 on jo varsinaisesti hyvin. Ja ensimmäinen spammi on erittäin paska, se ilmestyy heti tonne vasemmalle puolelle, joka sitten ei sanottais, kun ei oo mitenkään hyvä. Se on mun mielestä paljon niin kuin parhaampi, että se tekee sen viimeisen ilmestymisen ekaimmistumisen aina heti tonne keskelle. Mä valitettavasti myös söylin ton viimeisenkin isku ja mä siinä vaiheessa mä rupesin päättelemään sitä, että tästä ei varmaan uutta aikaa tule, mutta mitä vielä. Kyllä mä siihen sitten pystyn, mutta se oli vaan minimaalinen parannus. 7.2803. Mä en oo ikinä vielä harjoitellut täyspättiä, eli se, että jos toi Dracula-anka ilmestyy heti tonne vasemmalle, tonne oikeammalle puolelle, mä teen sen viimeisen iskun siinä ja mä sitten tuolla lepakon avulla mä sitten pystyn niinku hyppäämään paljon niinku korkeammalle, joka sitten mahdollista, joka on sitten semmoinen tuoko se 2 sekunnin niinku etun. Mutta joka tapauksessa 7.2803 ja todellakin mä lähden jahtamaan sitä 7:25, koska mä en tule niinku tekemään helposti 7:20 alle niinku missään vaiheessa, koska tässä Afternoon Collectionissa nämä frameit menevät sen verran niinku erilaisesti verrattuna niinku NES-kartingin ja sitten tuossa emulaattorin puolella. Mutta ihan tyytyväinen on tähän aikaan, vaikka mua kyllä jäi vituttamaan aika paljon toi. Että toi Dracula-ankka taas tulla ei mennyt ihan nappi, mutta ensi kerralla, jos kaikki menee niin kuin mitä tässäkin oli, mukaan lukuun ottamatta sitä hemmetin kuukentässä sitä karhukopla-iskua, niin meikäläinen pystyy tasan tarkkaan sen 7:25 rikkomaan, jotenka se ei ole mahdotonta, mä pystyn siihen, mutta jees, tällainen tällä kertaa ja ennätysjahti jatkuu. Tohtori Salvatore kuittaa ja nyt mä menen ulos sateeseen.